Pakko kysyä, hei puheenjohtaja sopivasti pohjusti, pakko kysyä, että kuinka moni teistä on ollut aikaisemmin tilaisuudessa, jossa on puhuttu taiteesta ja liikuntarakentamisesta? Niin kuin samassa yhteydessä. Täältä nousee 3 kättä. Mä en ole koskaan ollut nimittäin sellaisessa tilaisuudessa. Itse niin kuin sanoit, niin tämä ei välttämättä ole ihan se ensimmäinen, mistä ehkä lähtisi mieltämään, että mistä kannattaa puhua ja mistä voi puhua, kun sitä puhutaan. Toki meillä on tämä niin kuin järjestäjän ensioikeus tässä, kun Kirsi Pitkänen, läänintaiteilijamme täällä Jyväskylässä on ollut hoitamassa tätä asiaa, niin ehkä sen takia mä sain tämän paikan tässä ohjelmassa myös. Minun nimeni on Henri Terho, olen nimikkeitä erityisasiantuntija, työskentelen Taiteen edistämiskeskuksessa. Silloin kun Suomi raportoitiin, että Suomen asukasluku oli ylittänyt 5,5 miljoonaa kansalaista, niin silloin tuli Yle uutisoi tilastoja siitä, että mitkä ovat Suomen yleisimmät ammatit. Ja yllätys, yllätys, Suomen yleisin ammatti on nykyisin erityisasiantuntija. Eli minä puhun nyt tällaisen niin kuin enemmistön äänellä tässä teille, että miten tämä asia näyttää menevän ja miten tämä maailma näyttää makaavan. Prosenttiperiaate on mun oma työkenttääni. Meillä on nyt muutaman vuoden ajan meidän virastossamme ollut käynnissä niin sanottu prosenttiperiaatteen kehittämisohjelma, mikä tarkoittaa sitä, että meillä on erilaisia mekanismeja ja välineitä, millä me olemme yrittäneet valtakunnallisesti saada liikkeelle uusia prosesseja siinä, millä tavalla taidetta pystytään integroimaan rakentamisen ylipäänsä ja millä tavalla sanotaan taide ehkä erityisesti julkisessa rakentamisessa voisi näkyä aikaisempaa paremmin. On tosi mukavalla täällä Jyväskylässä, koska niin kuin kaupunginjohtajakin tuossa hienosti kertoi, niin täällähän on asiat ovat hyvin kiinnostavalla tolalla ja kyllä voin sanoa, että tämä nouseva Kankaan kaupungin osa on sellainen paikka, mistä kyllä missä päin tahansa Suomea käyn puhumassa prosenttiperiaatteesta, niin siitä on hyvä puhua. Se on hieno esimerkki. Siellä on tavallaan oivallettu se, että mistä siinä julkisessa taiteessa parhaimmillaan voi olla kyse, kun mietitään sitä tavallaan kokonaisen alueen kehittämisen näkökulmasta. Eli onnittelut jyväskyläisille siitä kokonaisuudesta, mistä siinä puhutaan. Jyväskylän mallista puhutaan ja se leviää aika hyvin myös muualla Suomessa. Että toivottavasti mallilla ei ole liian pahaa tekijänoikeutta, mutta enpä usko, että otetaan prosentti jokaisesta hankkeesta, mikä toteutuu. Mä tarjoan prosentin sitä kahvista, minkä mä saan, niin kaupunginjohtajalle sitten pysytään tasapainossa. Mä sanotaan, mun tavoite on antaa teille muutamia sellaisia mielikuvia ja inspiraatiota siitä, että mistä silloin voisi puhua, kun puhutaan taiteesta liikuntapaikkarakentamisessa ja mistä siinä on tähän asti puhuttu. Ja ehkä se, että äsken kun kysyin, niin 3 kättä nousi teiltä ylös, tarkoittaa sitä, että tämä on myös teema, mikä väittäisin Suomessa on aika lailla alikäytetty ja aliajateltu teema. Meillä on aivan suunnaton määrä erilaisia liikuntapaikkoja Suomessa, missä ei ole millään tavalla mietitty, millä tavalla taide voisi olla mukana siinä suunnittelussa ja rakentamisessa. Ehkä tämä on myös vähän sellainen yrittäjä, jonkinlainen herätys siitä, että mitä se saattaisi tarkoittaa tässä maailmassa. Ja mut saa keskeyttää, saa kiistää, kommentoida, kun siltä tuntuu, ja puheenjohtaja hoitaa sitten, että mä lopetan ajoissa viimeistään. Mulla tavallaan pohjimmiltaan tässä puheenvuorossa mulla on 3 näkökulmaa. Mä ensin kerron jotain, mikä liittyy siitä, millä tavalla taide perinteisesti näkyy suomalaisessa urheilupaikkarakentamisessa ja siinä ideologiassa. Sitten mä puhun siitä, mikä tuntuu olevan tällainen viimeisen ehkä vuosikymmenen trendi, siitä millä tavalla taide tarjoaa uudenlaisia mahdollisuuksia, kun puhutaan liikuntapaikoista ja rakentamisesta. Ja sitten mä puhun ihan oman esimerkkinään tällaisesta, mikä jotenkin jännästi näyttäytyy ehkä sellainen spesiaalimaailmana taiteen ja urheilupaikkarakentamisen yhdistelmästä, eli uimahallirakentamisesta tällaisena keissinä, miltä se näyttäytyy. Perinne, monumentalismi, taide luo symboleja. Väittäisin, että jos kysytään laajasti niitä 5,5 suomalaisilta, niitä muiltakin kuin niitä erityisasiantuntijoita, kysytään esimerkki siitä, että mikä tulee mieleesi, kun puhutaan suomalaisesta taiteesta ja mikä on teille tärkeää ja mikä antaa jotenkin niin kansallisia mielikuvia ja mikä on jotenkin niin kuin symbolisesti merkittävä, niin väittäisin, että tämä on se taideteos, joka useimmiten tulee esiin, josta useimmiten on puhe. Mä tulin itse Turusta ja sikäli tässä yhdistyi hienolla tavalla 2 muutakin turkulaista, eli kuvanveistäjä Väinö Aaltonen ja juoksijasuuruus Paavo Nurmi. Nurmen kotitalo on 2 kielessä sieltä, missä minä tällä hetkellä asun, ja Aaltosen ateria on vähän kauempana sieltä, missä minä tällä hetkellä asun. Näitä patsaitahan Suomessa on 5 kappaletta, näitä identtisiä valuksia, mitä tässä on, mutta tämä tietysti on se, joka on se symbolisesti suurin, kun tämä on siinä olentessa niin kupeessa ja tavallaan kuvaa sitä suomalaisen, sitä urheilun ja
taiteen ja monumentalismin suuruutta. Sanotaan nykyisin, kun tällaista patsasta ja tavallaan sitä symboliikkaa, ideologiaa, mikä tässä taustalla on, niin tässä myös tässä on niin kuin todella suuria tällaisia menneen maailman kaikuja, millä tavalla on hahmotettu suomalaista miestä tällaisena sankarina ja mikä ideologinen lataus tähän kaikella tavalla kuuluu. Että nykyisinhän tätä ei tehtäisi enää tällaisena alastomana antiikin jumalana juoksemassa Suomen maailmankartalle. Tämä tavallaan muotokieli on jotain hyvin omanlaistaan. Ja 1920-luku vuosikymmen, jolloin tämä tehtiin, tietysti myös kertoo jotain siitä, että missä maailmassa tämä on ajateltu. Mutta perusidea siitä, millä tavalla taide- ja liikuntapaikkarakentaminen kulkee toistensa lomissa. Symboleja, joilla luodaan kansallista sankaruutta, kansallista merkitystä, nostetaan ikään kuin paikoidentiteettejä niiden teosten, niiden taideteosten kautta. Kuvasto ei pelkästään ole maskuliinista, mutta melkein poislukevasti maskuliinista. Hiihtäjä Siiri Rantasen patsas. Tällainen toinen esimerkki vähän niin kuin toisen henkisestä sankaruudesta ja monumentalismista, mutta tavallaan perusidea on ihan sama. Eli tällainen aivan äärimmäisen latautunut suomalaisen urheilurakentamisen urheilupaikan symboli sillä taustalla. Ja sitten taideteos vielä kuvataan sillä tavalla, että nämä sopivasti saadaan molemmat siihen samaan kuvaan. Siiri Rantasen patsaan kuvissa usein näkyy se yhtymäkin siellä taustalla tavallaan. Tässä on kyse tästä suomalaisen urheilusankaruuden rakentamisesta ja tuiman näköinen. Näitähän on Suomessa edelleen aivan äärettömän vähän näitä ikään kuin näistä sankarinaisista tehtyjä julkisia monumenttipatsaita. Toki on muita, mutta aivan äärettömän vähän. Ja sitten pysytään siellä Lahdessa. Tämä on meillä on lahtelaisia eturivissä ja taisi mennä silmät kiinni. Tämä on esimerkki siitä, että usein nykypäivänä tämä urheilusankaruuteen liittyvä monumentalismi, sitähän on edelleen olemassa varsin paljon, mutta nykypäivänä se usein toimii sillä tavalla, että tulee erilaisia kansanliikkeitä, joilla kerätään rahaa patsaiden toteuttamiseen ja tavallaan toteutetaan jotain sellaista kansan syvien rivien ääntä, joka siellä jotenkin taustalla näkyy. Ja tämähän on sellainen teos, joka siellä sanotaan taiteen syvissä piireissä, tästä ei välttämättä aina ihan niin innolla puhuta, mutta esimerkkinä kiinnostava. Tämän tyyppistä symboliikkaa se tuottaa nykyisin se urheilusankaruuden kuvaaminen teoksina. Ja tässä jotenkin, nämä on tavallaan vähän sattumanvaraisesti valikoituja kuvia, eli tällaista niin kuin suurta kunniallista urheiluympäristöä, missä on kyse. Ja sitten tulee Jari Litmanen ja se jopa se FC Reippaan lippu on laitettu väärinpäin tuohon puhujapönttöön, kun hän on puhumassa. Niin jotain sellaista ehkä vähän sellaista niin kuin jossain mielessä ehkä tragikoomista, en tiedä, tietty. Voit olla, niin kuin yleensäkin taiteesta, saatte olla ihan rauhassa, ihan toista mieltä. Kukaan ei kerro taiteesta oikeaa totuutta, vaan taiteesta kerrotaan se oma into ja intohimo, mikä siihen liittyy. Tämä on niin kuin tavallaan tämä yksi kertomus siitä, että miten se taide ja se liikuntapaikka rakentaminen. Kuka se on se jyväskyläläinen, kenestä tehdään se patsas siihen Hippoksen eteen? Nykänen. Se on kyllä vähemmän siellä Hippoksella hyppinyt, mutta kieltämättä. Meillä on jo taideteos tuossa edessä. Kyllä. Ja sen vuoksi ei otettu mitään ihmisfiguria siihen, vaikka olisi ollut monenlaisia tarjokkaita. Voin kuvitella. Jos ottaa ihmisfiguurin, niin se tarkoittaa sitä, että jää esimerkiksi 100 muuta ihmisfiguuria ottamatta sinne. Se on valinta, joka on aina myös haastava valinta, että kuka siihen paikkaan pääsee, kenet nostetaan jalustalle siinä. Kaupunginjohtaja tietysti. Onko teillä tapana tehdä sellaisia pienen pieniä patsaita? Okei. Tässä on tietty yksi maailma taiteesta ja liikuntapaikkarakentamisesta. Nyt menen ihan täysin toisen tyyppisen maailmaan. Ja sanotaan, että nyt kun vaikka mietitte sitä, että mitä täällä Hippoksen alueella tapahtuu, niin en sano, että nämä on jotenkin niin kuin esimerkillisiä hyviä teoksia sinänsä, mutta se ideologia, mihin nämä liittyy, on sellaisia, mitä kannattaa miettiä, kun miettii sitä, että mikä se taiteen merkitys on. Mitä tarkoittaa taide, kun se on osa arkiliikuntaa, kun se tukee liikkumista? Tässä on muutama esimerkki siitä. Tämä taideteos on pari vuotta sitten pystytetty teos. Kaupunki on nimeltään Ulvila Satakunnassa, käytännössä Porin, laajempaa Porin aluetta oleva paikka. Kokemäkeläinen kuvanveistäjä Tapio Haapala, teos on nimeltään Liekki, eli teräksinen patsas, jossa on varsin voimakkaat
värit ja valot on rakennettu kukkulalle, joka on tällainen maanläjityspaikka, joka on tullut osana isompaa aluerakentamisen projektia. Mutta se idea tässä on se, ei pelkästään se, että Tapio Haapala on tehnyt sen teoksen sinne tavallaan asuinalueiden väliseen, vähän tällaisen ehkä vielä epäselvään puistoalueeseen, vaan se, että siitä on tehty pulkkamäki. Taideteos merkkaa pulkkamäen, valaisee pulkkamäen huippua, antaa sille sen ikään kuin leiman siitä, että kiipeppä sinne patsan juurelle ja sieltä on hyvä lähteä laskemaan liikkeelle. Ja niin kuin huomaatte jäljistä, tämä oli se talvi 2014-2015, jolloin siellä Porin seudulla oli niin kuin nippanappa, oli todella hintelästi lunta, jos ollenkaan. Niin kuitenkin välittömästi lapset löysivät sen paikan ja tavallaan tuli sellainen uusi kohde sinne heidän arkiympäristönsä, mistä siinä on kyse. Yhdistelmä sitä, että taide tavallaan rakentaa paikalle jonkinlaisia uusia merkityksiä ja käyttöjä, mitä välttämättä, no, se paikka ei olisi pulkkamäkenä, jollei sitä olisi ikään kuin merkitty ja tavallaan tuotu sen yhteisön, niiden lasten tietoon, että hei, nyt on tulossa tämä, nyt me tehdään tänne tällainen hieno juttu teille, että te pääsette mukaan. Lapset olivat mukana tekemässä ja miettimässä tätä kokonaisuutta, tätä teoskokonaisuutta. Tästä on myös hienoja kuvia, joissa lapset ovat taiteilijan kanssa miettimässä, että miten se liekki sinne tulee ja millä tavalla se heidän oman ympäristönsä sopii. Toinen esimerkki Turusta, kun Turku oli Euroopan kulttuuripääkaupunki 2011. Niin tässä mielessä yksi kiinnostavimmista kokonaisuuksista oli tällainen teossarja, joka kulki nimellä Kulttuurikuntoilun keskuspuisto. Turkuun tuli käytännössä Aurajoen ranta-alueet kiertävä reitistö, jonka idea oli se, että koska kyse oli kulttuuripääkaupunkivuoden asiasta, rakennettiin erilaisilla kulttuuripaikoilla, teospaikoilla, reittejä, polkuja ihmisten arkiliikunnan tueksi. Taiteilija nimeltä Eero Merimaa teki tällaisen teoksen, jonka nimi on Joitain teknokukkasia. Idea on se, että teos on interaktiivinen, kuulostaa ehkä mennä nyt vähän jo ennakoiden sitä pelillistämisen puhetta, mistä tänään myöhemmin kuullaan. Interaktiivinen teos, jossa nämä valopylväät syttyvät ja sammuvat sen mukaan, kun lenkkeilijä juoksee sitä ohi. Jolloin tavallaan se teos toistaa sen liikkeen, mikä sitä juoksijalla siinä on, kun hän kulkee sitä polkua pitkin. Aurajoen rannassa Barkerin tehdaskiinteistön alapuolella oleva teos. Tai toinen kuvanveistäjä Sakari Peltolan teos Koiranluu ja kovakoppi. Tämä on saman reitin varrella olevan koirien ulkoilupuiston kulmalla oleva teos, joka on osa tällaista lasten leikkipaikkakokonaisuutta, mikä siinä on. Levähdyspaikka, teospaikka, tällainen seikkailupaikka lapsille. Ja myös kun siellä liikkuu myös koiria sen ulkoilupuiston vuoksi, niin sitä symboliikkaa monella tavalla. Teoksia, mitkä luovat, rakentavat tavallaan meidän omaan arkiympäristön sellaisia arkiliikunnan pisteitä, jotka muodostavat reittejä, jotka tukevat tavallaan sitä arkiliikunnan mekanismia. Ja sitten kolmantena tällaisena esimerkki puheenvuorona uimahallin rakentaminen. Yksi jopa tämän seminaarin tausta-ajatuksista, ei syy tämän järjestämiseen, mutta kun tästä oli puhetta, niin tavallaan heti kolahti yhteen, on se, että Taiteen edistämiskeskus on vuodesta 2014 lähtien myöntänyt valtionavustuksia uusien prosenttiperiaatteen kohteiden käynnistämiseen. Tällaisia tiettyjä siemenrahoituksia siihen, että saadaan uusia ideoita liikkeelle. 3 vuoden kuluessa meillä on tullut yhteensä 101 hakemusta. Näistä 101 hakemuksesta urheilu- liikuntapaikkarakentamiseen kohdistuu 2. 99 hakemusta, jotka ovat jotain ihan muuta yhteiskunnan aluetta. Kouluja, päiväkoteja, tiestöä, liikenneympyröitä, mitä lie. 2 urheilu- ja liikuntapaikkarakentamisen kohdetta. Vaikka tällä kentällä rakennetaan hyvin paljon. Nämä 2 ei oikein löydä toisiaan tässä puheessa. Ja kun mä mietin tätä esitystä varten sitä, että mistä mä löydän niitä esimerkkejä suomalaisesta liikuntapaikkarakentamisesta, niin yllätys, yllätys, nopeasti melkein 1/2 niistä esimerkkeistä löytyy uimahalleista. Eli meillä on olemassa kohtuullisen iso kenttä, liikuntapaikkoja, missä tämä teema on vieras, mutta sitten kuitenkin sieltä löytyy se yksi kolo,
jossa on hyvinkin paljon esimerkkejä ja kiinnostavia esimerkkejä siitä, miten taide ja rakentaminen kytkeytyy toisiinsa. Minkä takia taide löytää paikkansa uimahalleista? Tämä oli vähän tällaista ajatusleikkiä myös tuolla junamatkalla aamulla, kun tänne tultiin ja mietin sitä, että mistä löytyy ne yhteydet. Villeen idea löytyy siitä, että uimahallithan ovat ikään kuin nykypäivän versioita siitä, mikä on ollut jo hyvin, hyvin aivan valtavan pitkä traditio kylpylöistä. Mennään jonnekin minne liian antiikin aikoihin. Kylpylät on paikkoja, jotka ovat koristeltuja paikkoja, joissa on ornamentteja, joissa on erilaisia. Siis jos mietitään mielikuviamme antiikin Rooman kylpylöistä, nehän ovat koristeltuja. Ihan eri tavalla kuin monet muut miljööt. Uimahallit ovat paikkoja, jotka ovat täynnä kaakeleita. Kaakelit ovat taas pintoja, joissa meillä on jo pitkä perinne siitä, että meillä on erilaisia siis suunnittelijat, muotoilijat, designit ovat miettineet värejä, miettineet muotoja, mitä kaakeleille tulee. Meillä on tavallaan medioita siinä ikään kuin kaakeleiden kautta, miten taideteoksia voidaan ottaa sinne mukaan. Ehkä myös joku sellainen valkoisen kaakelin kamma. Kuka meistä haluaisi olla isossa tilassa, joka on täynnä valkoista kaakelia, se alkaa näyttää kohtuullisen klaustrofobiselta ja ahdistavalta ympäristöltä. Se vaatii jotain ympärilleen, jotta sinne tulee joitain sävyjä. Ja sitten vielä sellainen ihan perusfakta, että uimahalli on paikka, missä on aivan jumalattoman paljon seiniä. Jos me mietitään, vaikka mennään tuohon Hippoksen jäähalliin, niin siellähän suoria seinäpintoja on kohtuullisen vähän. Siellä on kaarevaa seinää, siellä on pylväitä, siellä on tolppia, siellä on kaaria ja kaikkea muuta. Mutta uimahalli on täynnä sellaista seinäpintaa, joka on aivan sellaisenaan. Ikään kuin taiteelle löytyy paikkoja. Ja tietty se, että kun on tällainen genre kuin uimahallin rakentaminen esittävä taide, niin toki esimerkit ruokkivat toisiaan. Ei mun kaikki esimerkit ole Turusta, mutta niitä tulee tähän näkeen nyt aavistuksen liikaa. Impivaaran uimahalli Turussa on jälleen peruskorjattu vuonna 2010. Julkisivu, iso julkisivu kohden parkkipaikkaa. Turkulaisen taiteilija Ann Sundholmin tekemä teos, johon on ikään kuin tuotettu pilvimaisema koko sen lasipinnan alueelle. Eli tämä ei ole suinkaan, vaikka näyttää siltä, tämä ei ole taivaan heijastumaa siinä lasissa, vaan tämä on lasin pinnassa oleva teos. Ja nyt tietty tämä kuva pilvimaisella taustalla korostaa tavallaan sitä illuusiota siitä, että pilvet ikään kuin jatkuvat teoksen pintaan. Toinen esimerkki siitä. Ei mitenkään niin kuin päälle käypää hyökkäävää taidetta, vaan sellaista, joka on osa sitä rakennusta siinä rakenteessa kiinni. Siitähän prosenttiperiaatteessa on monesti kyse rakenteeseen itseensä tehtävää taidetta, eikä sinne erikseen laitettavaa taidetta. Esimerkki Tampereelta. Kuvataiteilija Tuula Lehtisen suunnittelemat hyppytornin jalustat Tampereen uimahallissa. Taas tällainen todella suuri pinta, joka on aivan huutaa suorastaan sitä, että siinä on taiteelle tila ja taiteen paikka. Vesiympäristö myös, kun se peilaa, kiiltää, toistaa niitä muotoja, tekee niistä peilikuvia, vääristää niitä, on visuaalisesti aivan valtavan vahva tällaisessa. Ja näiden esimerkkiin se tuorein Porin uimahalli, tämä on vähän yli vuoden takaa oleva teos, tekijänä sielläpäin asuva taiteilija Laura Lilja. Minulla itselläni hän on uimahalleissa se spesiaali juttu. Mä oletan, että joillain muillakin teistä saattaa olla se sama juttu kuin perhana nämä silmälasit. Ja siellä ei näe oikein yhtään mitään, jos se pilvit siellä päässä. Niin tavallaan se, että mikä voi olla taiteen merkitys niiden paikkojen merkitsemisessä ja kuvaamisessa. Tavallaan tämä valosuunnitelma, nämä valoreunukset ovat se teos, mistä tässä on kyse. Eli taas se taiteen tuominen mukaan siihen rakennukseen ei välttämättä tarkoita, että siellä olisi patsas siellä uimahallissa, vaan se, että ne pinnat on tehty teoksiksi siellä. Mäkin löytäisin sen, että mä en mene tuonne vihreään, vaan mä menen tuonne punaiseen sitten puolisokeena, kun mä hyppään ulos uimasta. Sitten mä kävelen päin seiniä. Ja vielä se neljäs esimerkki, uimahalli taiteesta. Tämä on ehkä Suomen, sanoisin, jos pitää nimetä se yksi tämän hetken ehkä näkyvin julkisen taiteen tekijä Suomessa, Pekka Jylhä.
noin 7-8 vuoden takaa tehty teos nimeltä Rantapallo. Salon kaupunkihan oli pitkän esimerkki kaupungista, jossa prosenttiperiaate oli kattavasti mukana kaupungin rakentamisessa, ja tämä on niiltä ajoin oleva teos. Sitten Nokia meni kaatumaan ja se taideperiaatekin vähän sitten lähti horjumaan sen myötä siellä. Mutta voitte kuvitella mielessänne, kun ne pikkulapset menee sen uimahallin ensimmäisiä kertoja, niin mitä he siitä muistaa? He muistaa sen värikkään rantapallon. Siitä se lähtee liikkeelle se kokemus sitä uimahallista. Ja vielä muutama ihan tällainen ikään kuin tästä mun perusasetelmasta irrallaan oleva esimerkkiteos. Pajulahden urheiluopisto, muotoilija Vesa Varrelan tekemä figuuri, jossa on nyt sitten uusi versio siitä Jari Lippasesta. Tämä on se sama tyyppi. Sanon, kun itse sen tein, että se sama aika on ollut työn alla ja siitä aika paljon keskusteltiin molemmissa päivissä. Mä itse sanon, että kun sitä lähti tilaamaan, mä en osaa tehdä urheilutaidetta, mutta jos mä osaan ratkaista sen omalla tavalla, niin tiedän sen ja tollainen se tuli. Siinä on käytetty 5 eri Lippasen asentoa tavallaan luomaan liikettä, kun jalkapalloilija tekee maalipotkuja. Haettu eri kuvista semmoinen liikesarja. Onhan se figuratiivinen, mutta se ehkä siinä mielessä, mitä haettiin. Se oli semmoinen klassinen toistus. Näin. Eli löytyy Pajulahdesta. Riihimäen jäähalli. Näitä on todella vaikea löytää näitä esimerkkejä siitä, että jäähallissa on taidetta siellä sisällä. Tekijä Sampo Maliin teos nimeltä Hyrrä, joka on tällainen ikään kuin eri suunnista eri ulotteisesti näyttäytyvä teos. Esimerkki Oulusta, Heinäpään palloluhallin seinältä. Tämä on pieni detaili siitä. Kaikkiaan noin 30 metriä leveä työ, eli se koko palloluhallin seinä. Yksi seinä on täynnä näitä figureja, jotka tietysti, niin kuin voitte kuvitella, kun siellä pikkujunut lähtee potkimaan palloa, niin mitä ne tekee? Ne yrittää osua päähän, käsiin, jalkoihin tai sitten johonkin, mitä mä en sano ääneen. Tavallaan se, että mihin se johtaa, se teos siellä liikuntatilan seinällä. Ja sitten vielä toiseksi viimeisenä teosesimerkkinä. Mulla on Helsingistä aika vähän kuvia tässä, mutta tämä on sieltä. Munkkivuoren koulu Munkkiniemessä. Johanna Blomstedt-niminen suomalainen vanhan polven suuri kuvataiteilija. Teos on nimeltä Vapaaheitto. Tämähän on paikka, missä Torpan pojat, koripallojoukkue, ainakin aikanaan pelasi kaikki kotiottelunsa. Ja Vapaaheitto on teos, joka on se heiton kaari, niin kuin näette. Ja koripalloihmiset voivat arvata, että mikä on tämän pisteen korkeus, joka tuossa on tuossa. Se hetki, kun se pallo sujahtaa sen sukkaan 305. Tasan se korkeus, mihin se patsas päätyy. Miksi taidetta kannattaa suunnitella osaksi liikuntapaikkarakentamista? Miksi sitä mielestäni ei ole suunniteltu niin paljon osaksi liikuntapaikkarakentamista kuin voisi? Miksi taidetta tarvitaan? Lähtökohta koko tässä prosenttiperiaatteen puheessa ei ole se, että taidetta tarvitaan taiteen takia tai on joku, joka käskee tai on joku muu ulkoinen, vaan sen takia, että taidetta käyttämällä pystytään rakentamaan laadukkaampia ympäristöjä meidän ihan oman arkisen olemiseen. Sen takia sitä taidetta sen tarvitaan. Se koskee ihan kaikkia tiloja, arkitiloja, työpaikkoja, julkisia tiloja, tämän tyyppisiä tiloja. Taide auttaa rakentamaan viihtyisempää ympäristöä. Ympäristö, jossa on taidetta, näyttäytyy ja toimii sillä tavalla, että niistä ympäristöistä pidetään aina parempaa huolta. Ne seinät, missä on muraaleja tai taiteilijan tekemiä grafitteja, niin ei tule ilkivaltaa, niin ei tule töhryjä. Ilkivalta vähenee selkeästi paikoissa, missä on julkista taidetta. Ja tämä jopa johtaa siihen, että tulee tietty taloudellinen hyöty siitä, että on julkinen tila, jossa on taidetta. Taide tekee ympäristöstä turvallisempaa. Taide tarkoittaa käytännössä aina myös valoja, valaistussuunnitelmaa, tiettyä tapaa ikään kuin näyttää se ympäristö, joka johtaa siihen, että usein se tarkoittaa, että se koko tila, se on eri tavalla ikään kuin positiivisesti valvottu ja kontrolloitu, mitä tila ilman taidetta on.
Taide tekee ympäristöstä tunnistettavaa, tarjoaa kiinnekohtia. Mennään sinne Salon uimahalliin, kokoonnutaan siinä pallon kohdalla. Siitä lähtee se uimahallireissu liikkeelle. Tulee tällaisia kiinnekohtia siinä ympäristöstä, mistä se tila tunnetaan. Ja taide voi todella lisätä liikkumista. Ja tästä toivon, että me tulen tänään kuulemaan monta muuta hyvää esimerkkiä siitä, miten ikään kuin interaktiiviset taiteen tavat tukevat sitä käytön arkista liikkumista. Miksi sitten sitä taidetta on ollut tähän asti omasta mielestäni liian vähän? Jos vaikka katsoo tuota jäähallia, menee sinne sisälle, miettii, että mitä siellä todella löytyy ja minkälainen tila se on. Urheiluhallit ovat täynnä visuaalisia merkkejä ja ympäristöt ovat visuaalisesti valtavan haastavia. Siellä on aivan suunnaton määrä erilaisia kylttejä ja valoja ja merkkejä ja muuta, jotka tarkoittavat sitä, että siihen käytännössä on mahdotonta enää saada sellaisenaan mitään visuaalisesti kestävää taidetta sinne joukkoon. Urheiluhalleissa tiloihin liittyy aina myös sellainen aivan spesiaali juttu, jos miettii esimerkiksi urheilurakentamista suhteessa vaikka koulurakentamiseen tai kirjastoihin. Urheiluhalleissa tilat usein, ne seinäpinnat usein hinnoitellaan. Jos siinä on tyhjä seinäpinta-ala, niin se voidaan A myydä sponsorille tai B siihen voidaan tehdä teos, jolloin sinne tavallaan tilalle, tyhjälle tilallekin muodostuu oma hintansa, mitä se tarkoittaa. Tämä ylipäänsä tarkoittaa sitä, että urheilutilat ovat sellaisia, että on tavallista haastavampi löytää se oikea hyvä paikka sille teokselle. Mutta kyllä se sieltä löytyy. Ja sitten kolmantena, mikä on ehkä tässä nyt, miettikää vaikka Hippoksen tapauksessa, että mikä se on se oikea vastaus. Jos minä puhun taiteesta koulurakentamisessa tai sairaalarakentamisessa esimerkkeinä, niin sieltä löytyy paljon niitä ihmisiä yleisöstä, joiden omaa työtä suoraan se taide tukee. Kouluissa taide tukee taidekasvatusta, sairaaloissa taide tukee niin sanotun terveyttä edistävän ympäristön rakentamista. Se edistää sitä sairaalan omaa työtä. Mitä se voi edistää liikuntapaikkarakentamisessa? Ja kuka se on, joka sen asiasta pitää ääntä ja puolustaa sitä taidetta siellä? Monet muut kiinteistöt, vaikka kaupungin kiinteistöistä, ovat sellaisia, että siellä on töissä henkilöitä, joiden suora oma ammattinen intressi tukee sitä taidetta. Keiden tehtävä liikuntapuolella se olisi sen asian ylläpitäminen ja tukeminen? Vastaatko heti? Mielellään. Hyvä. Mä oon Pokkasen Maria liikuntatieteellisestä tiedekunnasta, kliininen psykologia. Kiitos. Ensi alkuun siis ihanasta esityksestä. Tähän listaan, niin suosin, että tässä näkyisi vielä sellainen ajatus, että taide on hirveän tärkeä niin kuin mielen hyvinvoinnin, mielenterveyden ja psyykkisen terveyden takia, niin kuin on tietysti liikuntakin. Ja itse niin kuin ajattelisin, että taidetta pitäisi olla näissä liikunta- ja urheiluympäristöissä niin kuin myös siksi, että kuten liikuntakin, niin myös taide on hirveän tärkeä henkisen hyvinvoinnin kannalta. Me tiedetään paljon niin kuin psyykkisen hyvinvoinnin ja taiteen tutkimuksista, kuinka tämmöinen niin kuin hengentaide niin kuin tukee ihmisen psyykkistä hyvinvointia. Ja mun mielestä olisi hirveän tärkeää myös sitä varten, kun ajatellaan tervettä ja hyvinvointia kokonaisvaltaisesti, että se taide olisi täällä liikuntaympäristössä mukana vahvistamassa sitä liikunnan tuottamaa mielen hyvinvointia. Ja uskon ja toivon, että ne yhdessä lisäisi ihmisen kokonaisvaltaista hyvinvointia enemmän kuin yksinänsä. Aivan samaa mieltä. Kiitoksia. Mä voin osin seisoa. Tämä on nyt tämä Koston paikka. Tämä on Turusta myös tämä kuva, pahoittelen. Tämä on nimeltään Posankka. Ja tämä on myös merkkaamassa yhtä liikuntatilaa, eli Karibian urheiluhalli. Otetaanko kysymys? Joo, meillä on nyt aikaa tuossa pariin kysymykseen. Sieltä ole hyvä. Ja Pyntö, Parko-Akatemiasta, kunnistelijan ja Parko-Ohjaajan kohteen. Mielenkiinnosta. Kiitos esityksestä. Otan esimerkin sillä alkuun, kun puhuttiin monumentista, joka on tässä Hippoksen edessä. Tämä on minusta aivan huikea monumentti, koska tämä itsessään on liikuntapaikka. Vaikka sitä ei välttämättä varmaan siihen ajatella. Siihen jatkuvasti lapset kiipeä päälle, niin on tehnyt monta hyvää treeniä siinä. Ehkä siitä johtuen tähän, tai johdan tähän näihin taideteoksiin ja ikään kuin siihen, mikä taiteen suhde siihen liikuntaan ja liikuntapaikkaan on. Näissä monihan näistä esimerkkeistä on ikään kuin sellainen, että taide on erillisenä siellä liikuntatilassa. Ja taiteeseen, tai se tulee sellainen olo, että siellä on edelleen sellaista monumentaalisuutta, että siihen ei saa koskea. Se on jotenkin irrallaan siitä, mitä siellä tehdään. Se voi kuvata sitä tai
välillisesti tai suoraan, mitä siellä tehdään, tai se voi kuvata jotain urheilijaa. Tai... Mutta jotenkin on tunne, että jos taiteilijoilla olisi enempi tajua siitä, että mitä ihminen tekee, kun se liikkuu, tai jos se vaikka liikkuu luovasti tai kiipeä tai muuta, niin se, sillä taiteilijoilla olisi valmiudet tehdä taideteoksia, jotka on konkreettisemmin osana sitä liikuntapaikkaa. Jos esimerkiksi se Pulkkamäen päällä oleva teos olisi ollut sellainen, että se olisi ollut se lähtöolustaminen Pulkkamäkeen, tai että se olisi jollain tavalla ollut, niin kuin, nyt on tommoisena hieno, mutta jos se olisi niin kuin konkreettisemmin, että siihen voisi kiivetä ja siellä olisi joku semmoinen. Se ei varmasti niin kuin vähennä sitä sen niin sanottua taiteellisuutta, että se, siinä olisi myös funktio. Sä olet erittäin oikeassa asiassa ja sanotaan, että tämä on myös sellainen, että tässä on niin kuin monta haastetta. Yksi haaste on se, että hyvän ympäristön hyvä suunnittelu tarvitsee moniammatillista yhteistyötä. Ja tämä on yksi esimerkki siitä, että tavallaan vaikka lasten leikkipaikkojen suunnittelu on sellainen hyvä esimerkki siitä, ja tavallaan niin kuin parkour-tilat ovat, tai siis tavallaan tällainen niin kuin kaupunkiliikkumisen ympäristön tila tavallaan ylipäänsä, on sellainen, että jos taiteilija on mukana silloin, kun mietitään esimerkiksi leikkipuistoa, niin silloinhan sinne lähtee syntymään niitä vaikkapa leikittäviä taideteoksia. Eri tavalla. Meillä on, näissäkin on tosi monessa on sellainen perussynti taustalla, että taiteilija on otettu mukaan jälkikäteen tekemään jokin sellainen, ikään kuin katsotaan, mihin se sitten mahtuu se teos. Että tavallaan aina pitäisi jotenkin pyrkiä siihen, että taiteilija on mukana, tai jos taidetta tulee, niin taiteilija on mukana riittävän aikaisin, jotta löydetään niitä synergioita, millä tavalla se asia menee. Koska se ei välttämättä tarvitse niin paljon, että se tulee jotenkin. Se saa aikaan ihmisen liikuntaa muissakin kuin vaan helposti ensimmäinen ajatus leikkivälineet ja leikkialue, missä sitä vähän onkin, mutta toivotaan vaikka se interaktiivinen se, missä niitä valoja. Jos se olisi jotenkin sillä tavalla, että niihin täytyy käydä koskemassa tai on mahdollisuus kiivetä ja koskea, sille ikään kuin, että se saa aikaan muuta kuin, että se vaan reagoi siihen arkiliikuntaan, mitä tehdään muutenkin, vaan se. Ne ei tarvitse olla niin korkean kynnyksen asioita. Ihminen joutuu saadakseen aikaan jotain, niin menemään jonnekin eri paikkaan, mihin se niitä muuta, tai aktivoisi jollain muulla tavalla itseään. Jotenkin tämmöinen ajatus. Kyllä. Tärkeä ajatus. Hyvä. Kiitos Henri ja aplodia. Kiitos.